Hyvää päivää. Tänään tehdään kanasiipiä. Tehdään nyt ne huppapaistamalla. Katsotaan, että se pinnasta tulee todella rapea. Mutta ei mitään, hei. Mennään katsomaan. Siinä pistetään levy päälle. Pistetään öljyt pannulle. Taas tästä näin, niin tää on nyt kerran käytetty öljy, niin toi riittää ihan varmasti. Kokeillaan nyt silleen, että näistä tulisi rapeita ja sinne maukkaita, niin tuosta noin siivepöytää. City Market Sellosta ostettu broilerin siipipala. 385 maksoi toi melkein 800 grammaa. Nyt pidetään sitten tovin aikaa tuossa näitä kypsymässä. Niin pidetään tarpeeksi kauan, että tulee tarpeeksi hapeita. Niin vähän sekoitellaan ja ai, että tulee hyvän näköistä. Tämä viimeksi tehtiin vähän niinku tuolla airfryerilla tää homma, niin nyt tehdään tää uppopaistos mieluummin, että saatais se rapeus tulemaan sieltä. Ja sit toi siipikastike tohon vielä, niin avot. Hyvän näköisen alkaa näyttää. Välillä mä oon vähän käännellyt noin, kun noin vähän niinku kelluu tossa pinnalla, mut tää kannattaa aika tarkkaan katsoa tää näin, kun pistää tätä öljyä. Helposti tulee yli tossa noin, kun laittaa nää kanat tohon, niin laittaa mieluummin vähän vajaaksi, kun liian täyteen. Mulla menee useasti aika siihen just. Vähän roiskuukin tuo yli, mutta pitäisi olla vähän korkeampi toi kattila, missä näitä pitää. Niin tosiaan mä olen itse nyt pakastanut näitä siipiä, niin mulla on vieläkin pakkasessa tuolla reilu kilon verran. Niin mä alkaa pikkuhiljaa olemaan tässä vähän jo ruskeampia. Vielä vähän aikaa kumminkin silleen, että saadaan se kunnon rapeus. Kohta laitetaan näitä pari minuuttia olla vielä. Noi, eiköhän nää oo. Annetaan vähän valua ja tohon noin patronille. Siinä on meidän kanat, niin nyt otetaan merisuolaa. Suolataan vähän niitä
merisuolalla. Noin. Tarjoilulautane. Oi, nää tuntuukin ihan rapeilta. Huhhuh. Kylläpäs näyttää hyviltä. Todella hyviltä näyttää. Wow. No niin. Nyt aletaan maistelemaan. Siipikastike. Hyvin sekoitettuna tietty. Noin. Siinä oli meidän siipiveikkojen Hot Wings Hot Garlic -kastike 500 grammaa purkissa. Pitää vähän vielä. Noin. Nyt näyttää hyvältä. Elikkä tämähän pitäis, mä katsoin sen videon, niin tästä pitäis painaa niinku alaspäin, että se irtoo luusta toi ja sit syödä, mutta tää on vielä aika kuuma, niin oi loi. Kyllä on hape. On hyvä. Kyllä niin kuin sanotaan, on monta kertaa on kyllä monta kertaa parempaa mitä viimeksi oli. Kyllä näitä täytyy seuraavaksi uppo paistaa vaan. Tää irtoo paremmin toi lihakin näistä luista. Kyllä voi sanoa, että nyt on hyvä. En tee enää ikinä siipiä noin, mitä ennen on tehnyt. Kyllä sitä itsekin oppii, kun katsoo näitä videoita. Muiden tekemiä ja en ole koskaan sanonut, että itse olisi mikään hyvä kokki, mut yritän tulla paremmaksi kokiksi aina. Eikö sitä niin sanota, että harjoitus tekee mestarin? Oi vitsi, että on hyvä. Tyyli on vapaa, miten syö, mutta tämä on mun mielestä ainoa oikea. Kukin saa käyttää ihan omia tyylejä. Tästä jää niinku lihaa paljon enemmän syötäväksi. Irtoo ihan hyvin.
Oho. Oi, oi. Nyt tulee tää siipiveikkojen kastikekin paremmin esiin, kun ei ole mitään muita kastikkeita ja on kyllä todella hyvä ja maukas. Tuommoinen etikkainen valkosipuli, missä tulee toi tulisuus esille hyvin, niin sekin kun vähän kattonut noita Winx-videoita, niin kuulemma yleensä niin kuin siipikastikkeessa pitää olla vähän semmoinen etikkainen maku. Ja kyllä. Ai jumala. Kyllä täytyy alkaa ottaa semmosia videoita kans tähän. Testata eri siipikastikkeita kanssa ja tehdään siipiä, niin on kyllä sopivan tulinen. Laittakaa testi. Todella hyvä ja herkullinen. Tuliko nälkä? Mulla, että jos olisi vaan lisää, niin voisi vaan syödä. Vaikka ihan täynnä jo. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsoit tähän ja mennään katsoa tuossa. Meillä tuossa lähistöllä oli pieni tulipalo, niin käydään kurkkaamassa. No niin, nyt ollaan ulkona. Tätä kameraa ei ole käytettykään ennen tässä kuvauksissa. Tuolla on tuossa vähän matkan päässä tapahtui se iso tulipalo. Aika hyvin on tuhoutunut toi rakennus tossa noin. Kävellään vähän tosta ja kuvataan samalla. Palaa vieläkin. Siellä palaa hyvin. Hyvin on tulessa.
hyvä. Siinä se roihuaa. Ihan hyvän kokon joku on tuikannut tonne. Ei tommonen kyllä itsestään lähde palaamaan. Siinä. Ei mitään hei. Kattellaan seuraavaa videoa ja mietitään. Mä teen varmaan lisää noita vinksivideoita. Ne on niin hyvän makuisia. Rapeita ja maistellaan niitä kastikkeita. Ja nähdään. Moro!